Kun ratkot risteytystehtäviä esimerkiksi oppikirjasta, niin aika usein siellä vastaan tulee sellaiset käsitteet kuin P-polvi, F1-polvi ja F2-polvi. Näistä voi jo oikeastaan arvatakin, että kyseessä on jotenkin sukupolviin liittyviä asioita. Ja nyt tässä taululla ihan äkkipikaisesti virittelen tänne näkyviin. Tuo P-polvin P-kirjain tulee sanasta parents. Suomeksihan se on tuo tuttu porukka, joka asuu teillä kotona, eli siis parentsit. Parentsi, siinä tulee esille tuo perheen pään keskeinen rooli, mutta parents, eli siis vanhemmat, näin ihan vakavasti puhuen. P-polvi edustaa vanhempia. Ja tyypillisesti usein risteytystehtävissä täällä P-polvessa risteytetään vaikkapa kaksi homozygoottista yksilöä, toinen dominoiva homozygootti ja toinen resessiivinen homozygootti. Kun nämä risteytyvät, niin siellä tulee perinjuurin yksinkertainen risteytystaulukko vastaan, ja sen perinjuurin yksinkertaisen risteytystaulukon tuloksena syntyy yksi jälkeläistyyppi, eli tämmöinen kahden geenin suhteen heterozygoottinen ipana. Ja nyt tämä on näiden P-polven edustajien jälkeläinen täällä F1-polvessa. Eli F1-polvessa on iso A, pikku A, iso B, pikku B jälkeläisiä tässä nimenomaisessa esimerkissä. No usein risteytystehtävissä laitetaan nämä F1-polven yksilöt harrastamaan sitä keskenään. Ja nyt jos nämä harrastavat sitä keskenään, niin siellähän syntyy seuraavassa vaiheessa sitten jälleen ipanoita, ja niistä käytetään nimitystä F2-polvi. No tämähän nyt sitten riippuu siitä, että se, että minkälaisia jälkeläisiä täällä tulee, riippuu siitä, onko nämä geenit eri vastinkromosomeissa vai onko ne toisiinsa kytkeytyneitä. Sitä me ei nyt tässä katsota, mutta nämä käsitteet P-polvi, F1-polvi ja F2-polvi sun on syytä hallita. Tämä F-kirjain tulee muuten sanoista filio, eli poika, ja filia, eli tytär.